hyviä näin vastustajia. Mutta tota noin niinku sitten näkyy, niin meidän täytyy varmaan ampua ne. Joo, Victoria on päällä. Kiko. Toiko? Joo, por Prowleri ja... Sä joo. Okei, niitä on kolme muuta. Älä ammu sitä alusta, vähän sitä 90. Älä ammu sitä isoa alusta. Ai. Se näkyy mulla... Niin se... Ketä pitäis saa? Tuota sitten samaa, okei? Okay. Joo, siinä on kaksi pientä hävittäjää meidän ympärillä. Eli mikä niminen se oli, mikä olisi tarjolla? Joo. Dropshippi käytännössä. No, näiden. Tullaan ympäri. Jees. Mäkin joudun vähän kattelemaan, ettei... Edestäpäin toinen. Hieman raskaampi tähän tämä on. Se on myöskin alienatus itseasiassa. Hyvä. Kato, siitä lähti toinen moottori irti. Päästään operaatioon, emme kuolleetkaan. Toinen siivek otti vähän osumaa. Niin siis toi on vallattu, siis terroristit on vallanneet sen, niin se on sen takia punainen. Niin. Siinä näköjään laskeutuis alusta tuossa edessä auki. Ja me mennään sisään sivusta. Joo, siis jos joku on punainen, niin... Se nyt ei välttämättä sitä, että sitä tarvii ampua. Se itse asiassa Xenotreatissa oli tällainen juttu, että jos joku oli tehnyt joku sähläyksen ja saanut punaiseksi, niin sitten kun se on mukana niin tappelemassa sitä isoa Idris-fregattia vastaan, niin siinä vaiheessa niin joutui huutelemaan tyypeille, että hei, älkää ampuko noita punaisia pelaajia. Ne on oikeesti niinku ihan jees porukkaa. niin. Aluksen valtausta. Ne on just semmosia niinku niillä on jesarilla paikatut avaruusluvut. Niin että terroristilla ota oikein paljon, ota vasemman puolen. Niin. Elikkäs, tässä on niinku edessäpäin käytävä hissi oikealla. Ja avautuu vasemmalle useampaan kerrokseen. Tää on muuten siis silleen niinku, okei, siellä näkyykin terroristeja. Niitä on 14 yhteensä.
Niin jos sä katot sen edessäpäin olla ilmalukon, niin mä pidän tän näin mun aukon täällä. Eli mä niinku vaan avaan tämän. Joo. No, siellä on toinen ovi. Meinkö sinne pitämällä? Voit tulla okay, tänne. Palaan takaisin. Ei mee tota, lasista läpi nää ammukset sitten. Voi pitää tätä auki tässä. Tää vaikka polvella. Elikkä niitä on 9 jäljellä. No, tähän löytyy aseita ja panssareita, niin mehän saadaan sitä luutettua. Ihan kivasti. Joo. Alright, elikäs. Elikkä, tää on... Okei. Tule. Joo, elikäs. Molemmilla meidän puolilla on yksi pieni hytti. Tää jatkuu tää kansi eteenpäin ton niinku noitten tuolien taakse. Ja tuolla on niinku ylhäällä siis niinku sekä eteen ja taakse. Britti aksenttia. Vaikka sillä on aina britti aksentti. Alright, elikkä mä sanoisin, että sä meet oikeelle ja mä pidän tän tässä. Antaa tulla vaan. Se ei niinku uskonut kerran. Niin nyt. Siis mene eteenpäin ja käänny heti oikeelle, niin siinä on huone tarkistassa. Mä suojaan tätä tässä näin. Tää on tämmönen luksusalusta. Jos tuolla nukkuu joku, niin ammustaisin. Se on varmaan kuollut. Ne on ampunut. We need to find where they went. Jees, sä nyt siihen pidä yläkerta. Mä katon vasemman puolen. Ja siellä takana muuten liikkuu jotain. Tarkistan. Täälläkin on murhattu siviili. Elikkä saunaosastolla tuolla alhaalla niin oli liikkuporukkaa. Ja tossa noin niinku ton sermin oikealla puolella on myöskin niinku hätäkapselit, josta pääsee alas tikkata pitkin. Hissit täällä ei tällä hetkellä toimi, koska tää on, you know, terroristihyökkäys. Mutta jos tuolta ei ylhäältä ole tulossa, niin lähdetään varovaisesti etenemään tosta sermin luokse. Takaa noin. Ota oikein puolen. Kurkkaa oikealla puolella oleva ovi. Kurkkaa vasemman, clear. Täällä. Joo, siitäpä, älä, ei mennä, ei mennä alas. Sitten saunaosastolla. Viimeksi mulla meinas tulla täällä selkää yksin lopulassa. Sen takia. Elikkä saunaosastolle jos meet, niin mene vaan polvella. Mä yritän pitää sun. Kato oikee. Mä katon vasemman. Täällä on vesiputouksen takana joskus porukka. Ei ole. Jees. Elikkä vilkaisen oikeelle. Ja tossa on, nää on hissit, niitä me ei haluta käyttää, mennään eteenpäin. Tässä nyt pukaa nää sivuseinät nyt jotenkin. Niin yhdessä aikaa pitäis mennä, ota oikein, mä otan vasen. Ready. Joo. Mä oon polvella.
tää on ihan clear. Joo, ne on tehnyt pahoja täällä, kato. Jes, palataan takaisin päin. Niin siinä on itse asiassa taas T-riste, jos se on niinku luksushytti. Tää on ensimmäisiä luksusaluksia, otatko sä oikein puolen matopasen? Ei oo ketään. Ja tässä on vähän hämäävästi, mutta tässä on ovet sivussa. Elikkä toi on ovi. Aivan. Ja se ne yhdistyy tässä makuuhuoneeseen. Älä ammu mua. Siinä on tarpeeksi iso telkkari. Tää on niinku... Kato pian vesi. Elikkä tää on tämmönen niinku luksusalus. Ensimmäisiä Robert RSin tekemiä niinku luksusaluksia. Joo, mä en tiedä miksi tää... Kaksi... Tässä on joku... Onks tää suihku? Joo, se on suihku. Shoiletti. Joo, mä en tiedä miksi nää... No tää on vähän eri kuin shoiletti, tää on. Se on oikee suihku. Eli baari pitää vallata. Joo. Sinä ota vasemmalle ja mä menen oikein. Tää ei ole nyt ihan niin tarkkaa kuin SWATissa. Mä katon täällä hissitilan. Hissi on ok. Ja sitten siinä on toinen tämmönen tila, mikä on jaettu kahteen osaan sinne suuhun. Eli etuosa tästä näin. Meen vasemmalle, mä menen oikeelle. Clear. Siellä kuollu kalvo. Elikkä kukus terroristi olis vielä jäljellä. Sano, mä tuun vasta alas sitten kun saatan tulla. Mut oon valmis ampumaan heti sitten kun tipahdat alas. Jes, mä oon täällä. Tuu alas. Joo. Ja siinä oli heti kaveri. Eli tuolla alhaalla noin vihreät tulee merkatut. Ne on niinku vartioita. Hissi on edellä. Vihreällä merkitys. Tuolla alhaalla seisoo toi tyyppi, niin se on vartija, se on oma. Meidän takana on kaksi OV-pröskiä. Eli täällä on jotain omia vielä hengissä. On. Täällä muutama turvallisuusvartija, niitä ei saa ampua. Tässä meidän takana on nyt kaksi tämmönen osasto, mikä pitäisi tyhjentää. Ja katsoa, ettei kukaan tuu selkää. Joo. Elikkä meidän oikealla puolella tässä on elevatori. Joo. Elikkä juurikin siitä, mitä sä katoit. Niin me polvelle vaan ja kiputaan eteenpäin. Mä tuun sun perässä ja katon mihin sä et kato. Tosta on. Mä tarkistan. Clear. Kuollut kokki. Joo, nää aukenee, kun menee lähen. Mä kurkkaan tämän. No, hätäkapseleita. Ei ollut ketään siellä viikossa. Siivutin ton. Niitä pitäisi olla vielä 5. Sieltä kuuluu ääni. Jees, elikkä mee vasemmalle ja... ...perässä sitten. Ei hissi kuitenkaan. Sä avaat mulle... Tää mä tuun perässä. Niin seis. Ne on varmaan tosi lähellä. Haluatko sä mennä ensin? Jep. Mee vaan. Siivutat sen tosiaan. Mene vasemmalle puolelle vaan. Päästä tähän. Tässä on niinku tämmöstä julkista.
sitä tilaa. Asuintilaa tosiaan. Ja sitten tässä on hirveä kasa hyttejä. Kato, kun se hytit vaikka, niin mä pidän ole. Nää kuitenkin käyskentelee täällä ympärinsä, niin... Nää on niinku miehistötiloja käytännössä. Arvasi! Tää on Murphyn laki. Tää on Murphyn laki, aina kun sä katot puolella. Se lakas, mutta kiitos. Joo, tää on Murphyn laki, aina kun sä katot muualle, niin sieltähän tulee. Eli mä pidän tän niin oven auki, niin sä voit tutkia. Niissä ei yleensä oo, mutta saattais olla. Ei oo. Lataan. Sä sait sen. Okei, me tiputettiin kaikki. Oh. No hyvä, koska mulla juuri loppupaita. Tässä niitä pateja, mutta joo, siis nyt voidaan tutkia ja alkaa niinku raahailemaan näitä alukselle. Eli halutaanko me kaikki raadot vai noin vanevartijat? Mä voisin ottaa nää terroristitkin. Taas kerran siis tavaroita menetettäväksi. Haluatko biljardipöydän sunkat lassiin? Se ei tarvitse tulla mukana. Haluaisin kyllä, mutta siis vielä ei voi niin, niin hyvin. Ei, joo. Se on kovee. Se oli vaan huumori. Joo, siis MSR:ssähän on itse asiassa miehistötila, missä on shakki, mitä voi pelatakin. Tää ei ihan onnistu niin hyvin kuin vois kuvitella. Okei, nyt se on juvissa tossa noin niinku tikkaissa. Joo, mä voisin jonkun armori ottaa itselleni. Mulla siis piti mun ihan senkin takia käydä siinä armorikaupassa, että mulla ei oo siis kaikkia osia. Joo. Enää yhtään edes eri pareja. That's it. Niin, ja ei sitä tarvitse puolesta laittaa, mutta siis silleen mä voin sieltä jonkun ottaa. Joo. Sitten mulla on inventaariossa jotain, niin siihen sit aika. Niin, no noi on noi valkoiset armorit ihan tietysti tyylikkäitä. Mulla on tää... Mä en tiedä, johtuuko se nyt tästä pelistä vai teekö mä jotain väärin, mutta kun mä otan tän ruumiin ja heitän sen tonne ulos, niin se varppaa takaisin tähän. Joo. Pistä se pois päältä ja kokeile uudestaan, koska se on serverilagia. Mut ne ei ollut hirveä ärhäköitä just sen takia, että on serverilagia. Ja yläkerrassa saa ruveta ottaan... Joo. Ei, no, ei se mitään. Siellä on yläkerrassa huomattavasti enemmän porukkaa, niin... Niitä saa alkaa riisumaan niinku varusteista ja heitellä tonne noin niinku... Eikö se niinku... Ihan vaan sillä, että mä niinku irrotan sen vetosäteen, niin eikö se silloin vaan niinku pitäis tipahtaa siihen serverissä? Ei, jos se on serverillä ja se handshake ei onnistunut. Niin, eikö mä vaan varmistan, että käytäks mä tätä edes niinku oikein? Kyllä sä... Mutta jos se on serverilakia, niin se on serverilakia. Joo, tää nimenomaan lastausharjoitus. Se ihan pikkasen swattia sitten lastausharjoitus, mutta eipä ne hirveesti niinku... Käy yksi ampu takaisin. Otinko vähän tämän? Okei. Niin se ampui sua eikä mua. Okei. Pieni raapas. Mä ihailen täällä. Niin, nyt tehtiin vähän katte... Täällä on allas. Joo. Mennä tähän vai kritsaukseen? Parempi ettei mennä. Tää on starsit sen. Niin, aivan. Parempi ettei koske. Menee hetki ennen kuin mä löydän sen. Noniin, tässä. Okei, eli tästä otetaan. Eikö piti luutata? Joo, eli se luutti ja sitten niinkun... Kun muutat sen näkökulman sieltä ylhäältä, niin tollaseksi siihen niinku tavalliseen inventaarioon, joo. Ruumiita taas ei kannata pitää aluksessa, koska ne saattaa aiheuttaa spavnaamisongelmia tai sitten sun alus saattaa värjäytyä
punaiseksi. Et joo. Niinku... voi tulla yllättäviä tilanteita siitä. Se on... Mä tönään se. Tai no... Joo. Siitä vaan. Noin. Okei. Okay. Se näyttää pysyvän sen. Joo. Kyllä, yes, kyllä se... Se kyllä. Ruumis niinku... Matkukas. Tai niin. Joo. Alright. Onks tälle laatikolle antaa silleen vauhtia, et se menis niinku itse? Joo, siis... Miten? Mä oon tota noin niinku rullannu eteenpäin sitä hiiren rullasta. Ja sitten niinku vaan päästänyt, lopettanut sen säteen. Jolloin sillä on momentti. Onks se vie paketteja? On täällä vielä kuule paketteja. Tehdään yksi jännä juttu. Liuta se puoleen väliin se paketti ja jätä siihen. Noin. Eli sä oot sen pistänyt tohon noin. Niin katos. Mä voin nyt kato ottaa sen tästä näin. Ja vetää tänne. Miksi tää on hyvä idea? On se, että mitäs jos meillä on esimerkiksi katlas tohon parkkeerattu tohon viereen. Sillä että sä et näe tätä alusta. Sä voit niinku pistää sen tiettyyn paikkaan ja toinen voi niinku sivusta ottaa niitä. Eli näillä voi niinku kahdella vetosäteillä voi kulman taakse syöttää. Jaa, nyt mä ymmärrän tän aseiden klitsauksen. Joo, ne voi klitsata. No mä tuon yhden vielä. Sitten. Joo, mä pistän kato selkään kaksi ja yleensä hyppään, niin se menee tommosten juoksemiseksi sitten, mutta asialle nyt ei ole. Niin, jos mäkin tuun tyhjentää tota... Koska nää on... Jätän asetta. Niin, kun nää on kuitenkin kohtuu tyyriitä. Tää on kyllä ihan kivan näköinen tää... Tämmönen ruksusalus, mutta täytyy sanoa, että tää on... Tähän layoutti on kyllä silleen, että... Ulkona on... Niinku... Ulkona on... Pelaaja-alus. Okei, okay, tuuks mä sinne? Tuva. Se on poliisialus. Eli... Onko se hyvä vai huono? PC-poliisi. Riippuen, no, pidetäänkö näitä laittomina? Tuokapa kyytiin? Mä ei oo mitään kiirettä. No, mä siis mä oon tässä avaruudessa. Joo, mä vaan oletin, että ne on pelaajia, mutta ei ne itse asiassa ole. No mä tuun varoiksi sinne sisään. Joo, elikkä noita voi nyt kiskoa tähän näin vetosäteellä, näitä raatoja, ja tota noin pistää osiksi, ja näköjään ne virkavalta nyt ei sanonut yhtään mitään tästä meidän touhustani. Joo, mulla kävi nyt samalla tavalla taas tässä, että se vaan niinku meni takas tuonne. Joo. Niin mä voin taas purkaa näitä. Joo, niistä sai oikeesti rahaa, kaikista ei saanut. Siis näistä... Jäsarin kypäristä ei saanut mitään, se on vaan ehkä jos haluaa rooli pelata ja sitten niinku, onhan siinä medium panssarit itse asiassa, niitten liivit. Joo, mulla on nyt kans varpaille. Okei, toi ei suostu tulemaan. Joo, se ei klitsaa. Se ei onnistu. Ei sillä kyllä mitään hirveästi arvokasta olekaan, mutta... tämmöis lelupistoolin lippaita jostain syystä. Okei, nyt mä löysin mun omani. Mun inventaariossa näkyy niinkun... 5 konepistoolia, 3 rynnäkkökivääriä, 6 jibarepistoolia ja 7, 8 jibarepistoolia ja näitä sirupistooleita
on niitäkin niinku 6 kappaletta. Mun mielestä se on. Alright. Sitten yritin silleen juoda jotain, mut luovuin ajatuksesta, koska se ei ottanut sitä kypärää pois. Mä vaan niin. Toivottavasti se ei oikeesti ottanut sitä pois. Niin, se on kyllä totta. Okei, täällä on, no, siis täällä on punainen kohde. Just kun mä tulin pois. Kietokas. Joo. Pari asetta ja sitten armoreita kasa. Joo. Me lennetään tonne aseman luokse, niin voidaan sen suojissa niin tosiaan heitellä tavaroita ympäriinsä. Tämmönen pitää myös olla ainakin yks, tää on hieno. Tää sopii mun arvomaailmaan. Silleen... Reduce, reuse, recycle. Joo, kyllä. Tässä on vähän tällä. Siinä on joo. Mulla oli pari juttua, mitä mä ajattelin. Hei, toi löytyi aikaisemmin. Mikä oli se setti, mitä sä nousit? Tää mikä näyttää terroristilta, että... Tuossa on toi valkoinen setti sulla, niin... Mun mielestä toi sopii sulle ihan hyvin. Tää on. Security. Niin paljon kuitenkaan. Joo, aina sitten jinksaa sen, katsoin just viime hetkellä, että kaikki meni hyvin ja sitten crash.